Noin Oy, kaivinkonetyö, äskettä alasyhtyä, kuorotaan LV-ihdolla kannosta, jaaseven kuljetus jäve, ei kannolla. Koitetaan säilyttää sama tahti, ei ruveta sen kummemmin lisäämään ainakaan yritystä, että samalla vauhdilla koitetaan ajaa. Tänään on sitten menty eikä meinattu. No joo, tänään on kulkenut aivan hyvin, että kakkosella vähän tuli liikaa yritystä, että siellä tuli muutama turha liippi, mutta muuten on mennyt hyvin. No tosiaan kolmoselle sitten oikein selväkin pohjaaka, missä salaisuus? En mä tiedä, tuo iso auto kulkoo pitkillä suorilla hyvin, niin kyllä siitä etua varmaan on. Aika lailla niin kaikki pätkät onnistuu hyvin, että ei tullut mitään isompia tilanteita. Ja muutamalla oli vähän yliyrittämistä, mutta aivan hyvin meni. Numero 8.
meno tänään heti alusta asti oli kohdilla? No joo, ajo tuntuu aivan hyvältä ja auto pelasi hienosti, niin mikä siinä päästelisi. Erityisesti toi taukoa edeltävä nelonen, sinne oikein tosi kova kellotus ja nyt johtomarginaali likipitää 20 sekuntia. Mikäs vauhdin salaisuus nimenomaan tuolle 4-4 erikoiskokeelle? En mä tiedä. Sai. Jotenkin kun sai kolme pätkää siihen alle, niin sitten alkoi luotto taas oleen kohdallaan, niin pystyy päästään menemään. No kaikki meni hienosti, että auto toimii ja kuskit toimii, niin mikä siinä ajallisi? Kaiken kaikkiaan 7 erikoiskoetta ajettiin ja 6 pohjat. Missä se oikein oli kesäkauden avaukseen se vauhdin salaisuus? En mä tiedä. Kaikki toimii, niin silloin on helppo päästellä. Voittoputkea yritetään jatkaa ja samalla mestaruus katkolla, niin kuin se menee? No kyllä, kyllä. Sitä tietysti koitetaan lähteä jatkamaan siitä, mihinkä Kouvolassa jäätiin. Ja nyt auton kanssa oli vähän kesällä tuossa ohjelmaa, mutta kyllä nyt kaiken pitäisi olla kunnossa. Ja tosiaan, jos voitto täältä tulee, niin merkitsee kyllä sitä, että mestaruuskin samalla voisi jo ratketa. No kyllä joo, laskujen mukaan mitä on tuossa nyt tehty, niin pitäisi riittää sen, jos voittoon pystyy ajaa. Ykkösellä ja kakkosella oli vähän jarrujen kanssa ongelmia, että välillä meni poliin pohjahan ja sillä lailla, että pikkuisen luottoa menetti niihin, mutta sitten kolmosella oli kyllä samaa hommaa, mutta sitten mä vaan päätin, että ei anneta se häiritä ja annon mennä ja se oli hieno pätkä, niin mikä siinä päästellään. No nyt sitten kertaheitolla muutama sekunnin johtomarginaali muuttui liki 80 sekunniksi, antaako se jo semmoista turvaa? No kyllä se nyt ehkä pikkuisen, ettei ihan kaikista viimeisintä tarvitse puristaa, mutta kuitenkin kaikkia voi tapahtua ja kisa on vielä pitkä, niin tähän loppuun asti. Tuore Suomen mestari on myös tässä haastattelun alla. Miltä tuntuu? No kyllähän se hienolta tuntuu, että ei kauden alussa olisi kyllä uskonut, että näin hienosti olisi pystynyt ajamaan. Oikeastaan Oulusta kaikki loksahti kohdalle ja siellä vauhti löytyi ihan,
ihan superihyvin kohdalla ja nyt kesänkisat tähän asti kulkenut loistavasti. Mitä on tapahtunut? Varmaan kilometriä autossa vaan ja auto koko ajan tutummaksi, että kyllä se siitä vain vauhti kasvaa. No mitäs tästä eteenpäin? No nyt on hyvä ruveta suunnittelemaan tulevaa, kun on tämän kauden sarja ratkaistu, niin katsotaan sitä sitten.